Näet sä, mitä tuolla tapahtui? Missä? Sisällä. Sieltä tuli valo päälle. Siinä vaiheessa pelotti tosi paljon. Ja mulla oli tosi huono tunne koko asiasta. Ja jotenkin mä huomasin, että Heikki ei sitä tajunnut. Siis sä näet nyt löpöjä? En. Onko sä nyt ihan tosissasi? Olen. Enkä mä nyt herranjumala rupea ketsimään. Se oli ihan... vitsi? Ei ole vitsi, ei. Siis sieltä tuli aivan kunnolla toi valo. Mistä sä nyt jonkun valon näet? Näin. Keittiön luona näkyy valo. Mitään valoa. Kyllä. Ihan kaikki valot. Sä näet nyt pöpöjä. En nähnyt. Paino varhainen. En tajunnut, että siinä tilanteessa voisi käydä niin pahasti. Luona näkyy valo. Mitään valoa. Kyllä. Ihan kaikki valot. Joo, ei. Heikki ei jotenkin tajunnut, miten vakava se tilanne oli. Kuka siellä nyt voisi olla? Mä en tiedä sitä, mutta No mistä sä tuommoista epäilet?